hetkinen, tämä mentiin äsken. Okei, lähdetään tulevaisuuteen. Future Frenzy. Frenzy. Miksei Nefarius, mikä liian tuo tyyppi onkaan, niin miksei se ole tullut ja antanut mitään videoviestejä meille. Minun, kaikki on minun. Toki on, älä, tuo on minun. Tämä on sinun. Oh. Tostahan tommosta. Tämä on tarkkaa puuha. Sinne meni. On mukavaa olla tulevaisuudessa. Niin mukavaa olla tulevaisuudessa. Kuule, mamma! Hui! Okei. Kärsivällisyys. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkein. Otetaan tuosta vähän laatikko. Maksalaatikkoa ja tuosta vähän kysymys, kun laatikkoa ja tuosta vähän omenopompeleita otetaan mitä niin. Ja tuosta vähän pompataan noin ja sitten tuosta vähän mennään noin uhkaruhkeasti eteenpäin. Tuosta otetaan vähän laatikkoa ja vähän omenoita otetaan ja mitä? Enpä mennyt lanka. Okei, täytyy vissiin ilmeisesti vähän keskittyä taas tähän hommaan, kun... Ei! Ei! Okei, anna tulla, anna tulla. Anna mennä, anna mennä. Tästä otetaan vähän... Odota! Päästä minut menemään. Tää tapaa minua. Kukaan ei tapaa minua. Saat selvitä elossa, herra vihollinen. Tai oletko rouva? Rouva. Varmaan katti. Päästä minut. Sut mä tapaan. Sut mä tapaan ihan varmasti. Onks tässä joku jekku? Ei kai. Hyvä, kiitoksia. Olisin tappanut tämän pelin, jos tuota noin siellä olisi ollut TNT tai jotain vastaavaa, mutta miksi siellä olisi ollut? Se olisi hyvin pehkävä. Mihinkäs me olemme menossa? Kaupungille vai? Otetaan taas vähän checkpointtia. Mitäs täällä? Onks täällä jotain? Nope. Kukas sä oot? Okei. Martti. Otetaan tosta vähän akkua. Luuks, että mä menen tommoseen jakkuun? Mikäs tässä? Okei. Noin. No tarla. Mikäs tää on? Ahaa, mamma. Apua. Laitapa. Minun omenat. Okay, mokka. Kuole. Nom. Hetkinen, oliks tuolla jotain vielä? Eikö, mitä mä tein? Ei siellä ollut mitään. Moi. Ai pyllykö se napsautti minua suoraan johonkin. Räjähän, kiitoksia. Mennään hissille. Kiitoksia. Käänny ympäri. Luopella papapalla on meinasin luiskaa. Liukastuu. Apua. Hienoa, kiitoksia. Kvak. Oh yeah. Hui! Mitä? Eikö, mitä sinä sanotaan? Hyppää tuplapultti. Noin.
hyppää tuplavolttia ja ala pyörikko mikäkin riivattu hurrikaan. Joksi. Hyppää tuplavolttia ja ala pyörimään. Noin, tehty. Kiitoksia. Boing. Sehän meni näppärästi. Tosi näppärästi. Mut vähän mä en kaarta mumman. Yes! Voi pyhä enkeli. Nyt minä tulen. Täs mä tein äsken. Näin vaan. Mitä? Mitä tapahtuu? No, okei. Okay. Moi. Voisitko... Kiitoksia. Niin, just niin. Sitten otetaan tosta vähän kylmysmerkki. Kumpa, varma. Ota tuosta. Mitäs se, mitä vitsi? Missä minun kaikki laatikot oli? Voi, nyt kyllä ei saatu laatikoita kaikkia, mutta eihän me koskaan saa. Tom Vader, mikä? Nytkö hän tulee? So, Crash Bandicoot, we meet again. Joo. Ooga and Dr. Cortex want me to teach you a lesson. Well, I've made a few modifications to my mechanics since our last encounter. So, back off! Well, vitsi. Mä tökkä kuolle. Siitä sai ovi auki. Ei näitä, ei tälleen. Tulvakenttä. Vähän tosiaan en osaa uida, joten... Tai siis tää pelihahmo ei osaa uida, joten tuota noin. Siinä on piikkipylly. Mitäs piikkipyllylle kuuluu? Mitä? Eikö sun kimpua? Mitse, patsa. Vähän osui vaan tohon juteen pappa. Pois edestä. Voi. Hyvä on, ei osuuta sinun. Opo, älä koske. Laitapa. Nyt juostaa vähän äkkiä. Apua! On se elämä joskus vähän hankala. Siellä taas hyppii ihme piikköpöksypöly. Apua! Hyvä, pystyy sen tappaa. Tuommoinen. Nyt mennään vähän bonustasoon. Boing. Ei! Odota! Vitsi. Nyt on hampulat sentä. No, ei me sitä saada enää. Ei sitten. Voi tätä kurjuutta, kun me kävin nyt näin. Ei näin. Jaa. Ei tommosta. Nyt kävi näin. Siellä on sulla kallisarvoinen juttu puttu, mutta mamma mia. Minun elämäni.
Sitten meni mun elämä. Laskeudu vesi. Minä en kaipaa sinua täällä. Apua, ötökkä. Purkakaa. Purkakaa se ötökkä. Rampiaks. Löytän tuosta vähän lalalalalaatikko. Kiitoksia. Lepas tänne sieltä. Älä tapa, älä apa. Voi vitsi, kun tuli sellainen ajatusratko, että ei kyllä elämästä tullut enää elämää. Tiedä mitä mä selittän. Mitä pitsi mutsupatsa? Nyt mentiin. Hei, ovi auki. Purkakaa. Pyllyt jostain omenista, no mitä te olettekaan. Om nom nom. Älä tuu tähän. Mä tapasin. Yes. Sir. Moi. Laskeudu vesi. Tälleen taktikoidaan tää. Okei, ei taktikoida yhtään mitään. No niin. Piti mennä taas. Nyt otetaan rauhallisesti. Jostain tästä eteenpäin odotetaan, että vesi tulee, sit odotetaan, että vesi menee ja sit vasta mennään joko. Joo. Mamma, älä lopeta, eikö siis lopeta? Et se ole mun mammani, sä oot ihme seinä, joka yrittää puskea mua. Oi, ku on nanna. Mikäs? Okei. Laskeudu vesi. Laskeudu, tämä tulee käskynä suoraan ylimmältä herralta Crashpänti kuti kuultilta. Onks täällä jotain? Nom. Noi, en tiedä mitä siellä tapahtui, mutta jotain siitä nyt tapahtui. Ei vitsi. Vitsi, minä olen terppä. Juoksa, hyppää, pomppaa, moi. Minun omenat kaikki. Minun. Kaikki on minun. Laskeudu, kiitoksia. Nom. Nyt mennään uhka rohkeasti eteenpäin. No niin, on loistavaa. Miksi mie ei saa koskaan timantteja, se on yhtä reilu.